Kiitos teille siitä, että olette ensinnäkin kutsunut mut tänään tänne. Kiitos siitä, että te olette jaksanut istua siellä koko tämän aika pitkän päivän. Ja erityiskiitos Mikaelille äskeisestä esityksestä, joka toi ihan tämmöisen kosketeltavan hartaan tunnelman tähän saliin. Ja musta tuntuu, että myös valmisti vähän siihen, mistä mä haluan puhua teille tänään, kunhan löydän täältä mun esityksen. Joo, toivon, että mun ääni kestää. Mä olin viime viikon Intiassa työmatkalla, missä olen yhdessä diabeteksen ehkäisyhankkeessa mukana, ja hotellissa oli ihan hirmuisesti hometta, joten on vähän huonossa kunnossa noi nenä ja kaikki hengitystiet. Mutta tosiaan tänään puhun motivoivasta, voimaannuttavasta ohjauksesta. Ja mä oon koulutukseltani psykologi, terveyden edistämisen dosentti tuolla Tampereen yliopistossa. Olin pitkään THL:ssä ja kansanterveyslaitoksessa työssä ja on reilun 10-15 vuotta elintapaohjauksen ja motivoinnin kanssa työskennellyt erilaisissa hankkeissa. Mutta niistä, jos haluatte tarkemmin tietää, niin mun nettisivuilta löydätte. Mut mennään tämän päivän aiheeseen tämmöisillä kysymyksillä. Nyt kun mä puhun asiakkaista tai potilaista, niin älkää hämääntykö. Te voitte käyttää asiakassanaa tai potilassanaa. Mä käytän vähän molempia riippuen siitä, missä kontekstissa ollaan. Kumpikaan sana ei ole millään tavalla arvolatautunut silloin, kun mä puhun siitä. Mutta jos teille jompikumpi on, niin käyttäkää sit sitä, mitä te haluatte käyttää. Kuinka moni teistä toimii sellaisten asiakkaiden kanssa, joilla elintapamuutokset ja oman terveyden tai oman sairauden hoito on keskeinen osa sitä hoitoa? Nostakaa vaikka käsiä ylös. Joo, aika monta näyttäisi olevan. No, entä sellaisia, joilla voisi merkittävästi parantaa sitä tilannetta, vaikkei se nyt ihan se kaikkein keskeisin olisikaan? Joo, siellä nousee käsiä. Parempi omahoito säästäisi aikaa ja rahaa. Joo, sekä siltä potilaalta tai asiakkaalta että palvelujärjestelmältä, yhteiskunnalta. No, sillä voisi lisätä sitä asiakkaan kontrollin tunnetta ja tuottaa muita positiivisia sivuvaikutuksia. Mä oon itse tässä mukana. Joo. Se kontakti, mikä sattuu olemaan sen asiakkaan kanssa, niin se antaisi hyvän mahdollisuuden vahvistaa sitä, miten hän huolehtii itsestään. Okei. Eli se, mistä me nyt puhutaan, niin on aika monien teidän kannalta aika olennaista. No, entäs sitten, onko teillä sellaisia asiakkaita, joilla ei kuitenkaan tunnu olevan oikein halua ottaa sitä vastuuta? Eli motivaatio olisi hukassa. Joo. Hyvä. Okei, no niin, no katsotaan ensin vähän sitä, että mikä siinä mättää, kun se motivaatio on hukassa. Ja sitten katsotaan, että mitä sille voisi tehdä. Tässä on tämmöinen kuvio, jonka Kurosen Risto Päijät-Hämeestä, joka on siellä terveyden edistämisen ennaltaehkäisyn asiantuntijalääkäri, niin hän on tämän diaks vääntänyt Routasalon ja Pitkälän kirjasta. Tässä tuo sininen palkki kuvaa omahoidon osuutta, sen potilaan oman toiminnan osuutta siinä hoidossa, ja valkoinen sitten sitä ammattilaisen osuutta. Ja siinä on erilaisia hoitomalleja, joita terveydenhuollossa käytetään. Ja tuolla, missä se potilaan rooli on pieni, siellä vasemmassa reunassa, siellä on ammattihenkilölähtöinen se työskentelytapa, ja siellä usein se hoito perustuu auktoriteettisuhteeseen, ja siellä haetaan hoitomyöntyvyyttä. Ja tämä
Tämähän on aika tyypillinen malli silloin, kun puhutaan akuuttien sairauksien hoidosta. Ja joku, kun potilas tuodaan tajuttomana päivystykseen, niin silloin ollaan ihan äärimmäisessä tilanteessa tuolla laidassa. Ja sitten tässä, kun se kasvaa, se osuus on ehkä pitkäkestoisen sairauden, vaikka ajatellaan jotain syövän hoitoa, niin siellä voisi olla tämmöinen kohta, jossa hoitoon sitoutuminen on se, mitä haetaan, ja kumppanuussuhteella mennään eteenpäin. Ja sitten täällä laidassa omahoidon osuus on suuri, ja kroonisten sairauksien hoito on yleensä aika lailla. Pitäisi olla tätä. Siellä se asiantuntijan ja sen asiakkaan tai potilaan suhde on enemmän valmentajasuhde, tai sen pitäisi olla. No, se mikä minua kiinnostaa tässä mallissa on oikeastaan se ideologia, mikä siellä takana on. Ja tuolla akuutin hoidon puolella se ideologia on se, että potilaassa on vika, ja mun tehtävä ammattilaisena on löytää se ja korjata. Eli vastuu on siellä sillä ammattilaisella. Ja tuommoisissa akuutin ongelman ja erityisesti somaattisen ongelman hoidossa se varmasti on useimmiten ihan riittävä malli. No, se mikä on hankalaa on, että meidän koko terveydenhuollon järjestelmä ja itse asiassa aika monet meidän muutkin järjestelmät, jotka on asiantuntijalähtöisiä järjestelmiä, on rakentunut tälle mallille. Että asiantuntija on vastuussa löytämään sen vian ja fiksaamaan sen. Eli se on niin kuin kasvanut ja tulee selkärangasta oikeastaan aika automaattisesti. Ja jos te ajattelette sitä Mikaelin äskeistä kuviota, missä oli se masennus ja sitten hänellä tuli niitä muita asioita sinne, sitä ylipainoa ja alkoholia, peliriippuvuutta ja niin poispäin, niin mä sanoisin, että luultavasti niihin asioihin ei haluttu tarttua sen takia, että jos tästä vian etsintä mallista lähdetään katsomaan ihmistä kokonaisvaltaisesti, niin se on aika raskas malli. Sieltä löytyy hirveästi vikoja. Se on aika uuvuttava malli myös sille ammattilaiselle. Miten mä ratkaisen nämä kaikki asiat? Puhumattakaan siitä, minkälainen malli se on sille potilaalle, sille asiakkaalle, jolta niitä vikoja löytyy. No, täällä toisessa päässä sitten se ideologia on, tai se pitäisi olla se, että tämä asiakas tai potilas, hän tietää jo paljon, hän tekee jo paljon monenlaisia hyviä asioita. Ja mun tehtävä ammattilaisena on ensinnäkin kaivaa niitä esiin, koska ihmiset aika usein ei edes itse ole tietoisia. He ei huomaa niitä asioita, jotka heillä jo toimivat siellä. Kaivaa ne esiin, tuoda ne näkyväksi ja sitten auttaa rakentamaan niiden päälle lisää. Joo. No, puhutaan vähän vielä tuosta akuutin hoidon toimintamallista, koska se on aika olennaista tunnistaa se niin, että siitä voi päästä eroon sellaisissa tilanteissa, joihin se ei sovi. Eli tässä hoidon toimintamallissa se asiakas tai potilas on kohde, joka odottaa, että hänelle tehdään, hänelle annetaan, hänelle määrätään, häntä käsketään, kehotetaan, kielletään. Ja mä olin vähän tämmöistä, se on aika vahva ajatus, että se potilas on siellä kohde. Ja kun tämä malli on niin laajasti käytössä, niin potilaat tai asiakkaat itsekin helposti menee tähän ajatukseen. Mitä mulle tehdään? Mitä mä saan? Mitä mulle annetaan? Mitä multa kielletään? Ja mä olin pikkusen sitä haistavina, niin myös Mikael sun puheessa äsken, kun sä kerroit siitä, että sulle ei ollut annettu jotain tai sulle oli tehty jotakin. No, varmasti näissä maisemissa. Niin. Että nämä maisemat on aika yleisiä siellä. Ja jos ajatellaan elintapa-asioita, niin tässä
mallissa, niin se ohjauksen tapa niin ei tue sitä ihmisen vastuunottoa. Eli samalla kun kommunikoidaan, että joo, sun pitäisi itse ottaa vastuuta enemmän, en mä voi ottaa sun puolesta vastuuta, niin samaan aikaan ne ohjauksen tavat ei tue sitä. Ensinnäkin tavoitteet tulee yleensä muualta, käypähoitosuosituksista, ravitsemussuosituksista, liikuntasuosituksista ja niin edelleen. Eli on tavoite jossain täällä ja sitten ihmisen pitää mennä sitä kohti. Ja ohjauksen tavalliset keinot tässä mallissa on tiedon jakaminen, neuvominen ja suostuttelu. Katsotaan vähän tiedon jakamista. Eli toimiko pelottelu motivoinnissa, eli pitääkö se kissa nostaa pöydälle? Mitäs mieltä te olette? Onko pelottelu hyvä keino motivoida? Uhkaus, kiristys, lahjonta. Kenen mielestä se toimii? Ei kenenkään mielestä. Joskus. Joku teistä sanoi, että joskus. Joskus. Niissä tilanteissa, missä se Anteeksi. Mä itse työskentelen siis nuorten kanssa, niin päihdetyöntekijänä, niin niissä tilanteissa, missä se nuori ei välttämättä ymmärrä sen tilanteen vakavuutta, niin olen sitä mieltä, että siitä pitää puhua, että tämä on nyt oikeasti vakava juttu, tämä sun päihteiden käyttö. Et en mä tiedä, onko se varsinaisesti pelottelua, mutta niin. Niin. Kyllä mun mielestä täytyy niissä tilanteissa ottaa ne faktat myös esiin. Että mihin tämä voi johtaa, jos tämä jatkuu tällaisena. Eli joskus se voi toimia. No silloin kun se ei toimi, niin mitä siitä silloin voi seurata? Mitä silloin tapahtuu? No se ei nyt vaan toiminut se pelottelu. Se neutraali seuraus. Voi lamaantua. Voi lamaantua, joo. Voisi aiheuttaa jotain muuta. Voi tulla tämmöinen uhmakas vastareaktio. Joo, uhma, vastareaktio. Joo. Jollekin ihmiselle, esimerkiksi masentuneelle ihmiselle, sehän voi helposti aiheuttaa ahdistusta, pelkoa, syyllisyyttä. Mä tiedän, että mun pitäisi, mutta mä en pysty. Ja tämä on se, mitä... Niin, missä kohdassa on hyvä mennä katsomaan vähän, että no mitä teoria sanoo tästä pelottelusta, koska meillä kaikilla on sellainen kokemus, että joskus se toimii. Ja sitten meillä kaikilla on se kokemus, että joskus se ei toimi. No kuinka usein se toimii ja kuinka usein se ei toimi, niin sitä on hirveän vaikea sanoa. Ja aina välillä tapahtuu niitä virhearviointeja, että joo, mä käytin sitä ja se tyyppi ei koskaan enää tullut takaisin. Tai se... alkoi valehtelemaan mulle tai muuttui uhmakkaaksi tai jotakin muuta. Eli olisi hyvä tietää, milloin sitä voi käyttää. Ja tässä on tämmöinen teoria kuin Health Action Process Approach, HAPA-malli. Ja tämä sanoo tällä tavalla, että motivaation aikomuksen syntyyn vaikuttaa semmoiset asiat kuin, että ymmärrän, että kuulun riskiryhmään, uskon toiminnan hyötyyn ja pystyn itse, eli siellä on se pystyvyys. Ja tämä kuulun riskiryhmään on sitä pelottelua, sen riskitiedon tuomista. Ja kun kuunneltiin Eeva-Liisan esitystä ja siinä oli niitä painonhallinta-asioita tupakoinnissa, niin se ehkä menee tuohon uskon toiminnan hyötyyn. Eli jos mä tupakoin, niin siitä on, tai lopetan tupakoinnin, niin siitä voi itse asiassa olla mulle haittoja. Siitä ei ole pelkästään hyötyjä mulle. Eli jos mä koen, että sit mun paino karkaa ihan käsistä, niin mun usko siihen toiminnan hyötyyn on vähäisempi. Jos ajattelette tupakoitsijoita, niin reilu 80% muistaakseni pari vuotta sitten julkaistun AVTK:n mukaan niin tupakoitsijoista on huolissaan tai raportoi olevansa huolissaan oman tupakointinsa aiheuttamista terveyshaitoista. Sitten on ne, jotka ei vastaa eikä raportoi mitään. Eli se on varmaan niin kuin vähintään 80%, jotka on huolissaan.
60% sanoi, että Eva-Liisa haluaisi lopettaa tupakoinnin, ja useimmilla heistä on takanaan epäonnistuneita yrityksiä. Eli, niin, ja sen lisäksi pitkään tupakoineilla on kaikilla vähintään yksi kolmesta riippuvuuden muodosta. Fyysinen riippuvuus, psyykkinen riippuvuus tai sosiaalinen riippuvuus. Useilla on kaikki nämä kolme riippuvuuden muotoa. Ja tällä hetkellä kohtuullisen hyvin osataan hoitaa meidän palvelujärjestelmässä yhtä niistä, eli sitä fyysistä nikotiiniriippuvuutta. Eli on huolta, on alhainen pystyvyyden tunne, ja siihen maaperään, kun tulee se pelottelu, niin siitä on seurauksena haittavaikutuksia. Ja sen haluan tästä kuviosta sanoa teille viestinä, että jos te haluatte käyttää sitä riskitietoa, joka voi olla teidän näkökulmasta neutraalia, niin vastaanottajan pääty on se, joka määrää, onko se neutraalia vai onko se pelottelua. Ja se riippuu siitä, mikä on pystyvyyden tunne, mikä on usko siihen toiminnan hyötyyn. Jos on alhainen pystyvyyden tunne, alhainen usko toiminnan hyötyyn, niin neutraalikin tieto kääntyy pelotteluksi sen vastaanottajan päässä. Ja silloin, kun se kääntyy pelotteluksi, niin ihmisen puolustusmekanismit tulee käyttöön silloin. Ja silloin siitä tiedosta ei seuraa hyvää. Eli silloin, kun te koette, että on tärkeää antaa sitä tietoa, niin varmistakaa, että on pystyvyyttä ja kasvattakaa sitä. Varmistakaa, että ihminen ihan oikeasti kokee, että siitä muutoksesta on hänelle hyötyjä. Ja niitä hyötyjä on enemmän kuin haittoja. Vahvistakaa sitä. Silloin voi aika rauhallisin mielin myös antaa tätä tietoa. No sitten tämä malli sanoi, että sitten kannattaa suunnitella ja sitten siellä kokeillaan asioita. Ja pystyvyys vaikuttaa myös niissä vaiheissa. Okei, se siitä. Mennään takaisin tähän näin. No sitten neuvominen. Neuvominen on sellainen strategia, jossa vastuu on neuvojen antajalla. Huonossa neuvossa syy huonoon neuvoon, huonon neuvon antajalla. Hyvässä neuvossa ei lisää vastaanottajan pystyvyyden tunnetta siinä, että hän kykenee itse ratkaisemaan, vaan lisää riippuvuutta uudestaan hakemaan hyvää neuvoa, kun tulee seuraava tilanne. Suostuttelu sanana jo kertoo, että toinen ihminen on muutosta vastaan, kun minä olen sen puolesta ja minä lähden suostuttelemaan. Ja mitä enemmän minä suostuttelen ja tulen ja käyn päälle ja vonkaan, sitä enemmän kasvaa muutosvastarinta. Tässä se motivaatio ulkoapäin tuotu, kontrolloitu, eli yritetään motivoida se ihminen, yritetään antaa motivaatio, yritetään löytää se nappi, josta minä painan ja motivaatio syntyy. Parhaimmillaan tuloksena on hoitomyöntyvyys, ihminen suostuu tekemään sitä, mitä me halutaan, pahimmillaan muutosvastarinta. Jos yksi ihminen 10 lopettaa tupakoinnin tällä mallilla, niin se on ihan hyvä, jos ne 9 muuta ovat neutraaleja edelleenkin sen asian suhteen. Mutta jos heillä muutosvastarinta on lisääntynyt, niin sen 1 pelastaminen tällä mallilla ei ehkä kuitenkaan ollut se hyvä tulos. Mä kutsun tätä myös vianetsintämalliksi ja myöntyvyysmalliksi. Ja minkälaisia asiakkaita tai potilaita tämä vianetsintämalli löytää? Ja tässä puhutaan nyt siitä ihmiskuvasta, johon Mikael äsken viittasi. Kuinka moni on joskus kuullut jonkun työkaverinsa käyttävän jotain tällaisia kuvauksia, tai on itse ajatellut omassa päässään sellaisia jostain kutsuta ihmisestä, tai on ehkä jopa kuullut itsensä sanovan ääneen tai jotain tällaista? Ja se on hyvä, että kun te tunnistatte tämmöisen seuraavalla kerralla, kuulette tai itse tunnistatte, niin pysähtykää siinä kohdassa. Se on ihan mahtava merkki pysähtyä ajattelemaan, että onko tämä se malli, joka on nyt käytössä. Onko taustalla se, että akuutti vianetsintämalli on siellä käytössä. Ja onko se se malli, jota tässä tilanteessa kannattaa tämän ihmisen kanssa käyttää. Vai voisiko käyttää toista mallia, sitä vahvuusmallia.
silloin kun puhutaan omahoidosta ja elintavoista, tämä vianetsintämalli on sekä potilaalle että ammattilaiselle erittäin epämotivoiva. Ja se useimmiten johtaa monenlaisiin kielteisiin sivuvaikutuksiin. Jos on jossain kohdassa sellainen tunne, että asiakkaani valehteli mulle, se on taas hyvä merkki pysähtyä miettimään, mikä malli oli käytössä. No niin, sitten mennään siihen toiseen malliin, joka on vahvuuksien tunnistamisen malli, joka tekee vastuunottamisen mahdolliseksi. Siellä lähdetään eri tavalla omista tavoitteista, lähdetään tukemaan sitä autonomista motivaatiota, mitä ihminen tietää, mitä hän taitaa, mitä hän tahtoo, ja lähdetään tutkimaan niitä tapoja, joita hänellä jo on ja joiden varaa voi rakentaa. Ja siellä tuloksena on muutoshalu ja autonomia. Tämä malli tuottaa terveyshyötyä, se käyttää vahvuuksia ja se on yhteistyömalli. Ja mitä se motivoiva voimaannuttava ohjaus on? Siinä lähdetään liikkeelle siitä, että rakennetaan luottamus. Ja se luottamus lähtee rakentumaan sillä, että kysytään ja kuunnellaan sitä, mitä tämä ihminen itse toivoo ja tahtoo. Ja nyt mä pyydän, että te, kun te olette istunut niin kauhean pitkään, niin nousette seisomaan ja nostatte kätenne ylös ja laitatte silmät kiinni. Kuulette sitten, mitä mä puhun. Laitatte silmät kiinni ja ajattelette, että tuossa teidän edessä on se, mitä te tahdotte ja toivotte. Se on tuolla just teidän melkein käsien ulottuvilla. Se, mitä te tahdotte ja toivotte itsellenne tässä elämässä. Ja ottakaa siitä nyt kiinni. Pitäisi teidän nousta vähän varpaille. Toivottavasti ette kaadu sinne seuraavaan penkkiriviin. Ottakaa siitä kiinni käsienne väliin ja laittakaa se tuohon sydämen kohdalle. Ja pitäkää siinä, avatkaa silmät ja istukaa alas. Ja sitten kun se on löytynyt, mikä on, mitä tai asiakas toivoo ja tahtoo, niin sitten lähdetään tukemaan havaintojen ja ajatusten syntyä ja autetaan erityisesti vanhan hyvän tunnistamisessa. Eli lähdetään katsomaan sitä, että miten tämä ihminen nyt jo toimii, mitä hän nyt jo tekee, mitä siellä on sitä vanhaa hyvää, jota voidaan tunnistaa. Ja sitten lähdetään pohtimaan, minkälaisilla kokeiluilla lähdetään vahvistamaan sitä vanhaa hyvää. Ja pyritään valitsemaan kokeilut niin, että ne onnistuu, että pystyvyys pääsee lisääntymään. Eli lähdetään rakentamaan sitä semmoista omahoitokuviota tavallaan, mikä ehkä oli siinä Mikaelin hoitosuunnitelmassa, kun sinne tuli niitä vahvuusasioita tai niitä ratkaisuasioita, mitä hän oli valmis tekemään, niin niitä lähdetään rakentamaan yhdessä ja sieltä sitten miettimään, että mitä kokeillaan. Ja sitten tuetaan onnistumisia. Autetaan rakentamaan linkkejä toiminnan ja hyvinvoinnin välille. Nyt kun näin, niin mitä kaikkea siitä seurasi. Tämä on se malli. Ja tämä motivoiva voimaannuttava ohjaus poikkeaa motivoivasta haastattelusta siinä mielessä, että tässä nimenomaan ei lähdetä ajamaan jotakin sellaista muutosta tai työskentelemään sellaisen muutoksen kanssa, johon ihminen ei ole valmis, vaan lähdetään vanhan hyvään. Tätä en mene sen enemmän läpi, te löydätte tämän mun materiaaleista, mutta tämä on hyvä checklist siitä, että milloin mä oon onnistunut tukemaan sitä sen asiakkaan potilaan omaa juttua, kun hän kokee näitä asioita. Mutta tämä on se, mitä mä haluan käydä läpi vielä ennen kuin lopetan. Paras malli. Miten voi auttaa niin, että siitä vuorovaikutuksesta tulee voimaannuttavaa, että todellakin vien sen asiakkaan ehdoilla. Eli lähdetään liikkeelle positiivisesta, hyväksytään. Etsitään sitä hyvää, mitä ihminen jo tekee, ja näytetään, että arvostetaan sitä. Jos te ajattelette
asteikolla 1-10 hyväksyntää, niin minkäs tämä ihan hyvä, mutta kuinka paljon hyväksyntää siinä on? 1-10. Seitsemän viiva kahdeksan sanoo Eeva-Liisa. Ootte kaksi sanoo Mika. Jossain siellä välillä ja ehkä lähempänä sitä kakkosta. Hyvä. Ja hyvä sen takia, että, eli hyväksyntä, merkityksenanto ja rakentaminen. Hyväksyvän vuorovaikutuksen yksi semmoinen perusrunko. Musta oli ihana yksi terveydenhoitaja, jolla oli kovasti alkoholia käyttänyt miesasiakkaana. Ja sitten kun hän otti paras mallin käyttöön ja hän sanoi, että ai että kun nyt kun se tuli käymään siellä, ja se oli pystynyt jättämään väkevät pois ja nyt se tuli toimeen pelkillä kaljoilla. Hyväksyntä siihen ja miten se miehen ryhti oli parantunut siitä. Ja kaksi pulloa kossua viikonlopusta vähennettynä, niin se on aika suuri määrä. Aktiivinen kuuntelu. Te olette näyttänyt mulle, että te kuuntelette aktiivisesti. Teidän keho on kertonut sen ja se saa mut pistää vähän parempaa täällä. Näin kasvattaa luottamusta meidän välille. Ja tämä sama on jokaisessa kohtaamisessa ihan älyttömän vahva ja tärkeä työväline. Itse asiassa kaikkein vahvin työväline on tämä. Sitten vahvistavat toteamukset, eli osoitetaan sanallisesti, että mä kuulen, mä ymmärrän, mä hyväksyn sun mielipiteet ja ajatukset, vaikka mä olisin itse eri mieltä. Kuulostaa siltä, että tupakointi on sulle tärkeä stressin poisto. Avoimet kysymykset. Kuvaisitko, mitä, miten, kerrotko tarkemmin, antaa mahdollisuuden potilaalle valita, mistä puhua. Ja sitten yhteenvetojen tekeminen. Hyvä malli tämä kokonaisuus käyttää ja harjoitella. Ja mikä parasta, niin tämähän ei ole pelkästään terveydenhuollossa, eikä se ole sosiaalitoimessa, jossa muuten motivoiva haastattelu varmasti on paljon enemmän jo käytössä kuin terveydenhuollossa. Tätä mallia voi käyttää perheessä, koulussa, lasten kanssa ihan joka paikassa. Työpaikalla. Miten kiva on, kun tulee aktiivisesti kuulluksi sen sijaan, että aina toinen yrittää panna paremmaksi ja vähän lytätä siinä ohi mennessä. Okei, kolme syytä ottaa vahvuusmalli käyttöön. Ensinnäkin se, että jos on vaan niin kuin pirun laiska, niin hyvän vahvistaminen on helpompaa kuin huonon poistaminen. Ihmisillähän on usein se ajatus, että pitää vähentää huonoa tai että mitä mä nyt oon tehnyt ja se pois ja tämä pois. Kyllä mä tiedän, että mä toimin väärin. Mutta sitten se valmius lisätä hyvään ja onnistua siinä on parempi kuitenkin. Eli sitä hyvää kannattaa kaivaa. Ja se ei tarkoita sitä, että ollaan yltiöpositiivisia eikä hyväksytä sitä, että ihmisellä on ongelmia tai että hän voi olla masentunut, vaan jokaisesta ihmisestä löytyy niitä hyviä tekoja ja niiden vahvistaminen. Ja sitten kun niitä löytyy, hyvä lähtee poikimaan. Onnistuneet kokeilut saa yrittämään lisää ja sitten käykin kiinnostavasti sillä tavalla, että kun niitä asioita lähtee onnistumaan, niin sitten se vahvuus lisääntyy, pystyvyys lisääntyy, leviää ja sitten tulee valmius myöskin luopua niistä huonoista asioista. Ja hoito lähtee sujumaan. Eli sitten siellä lähtee se pystyvyys kasvamaan. Patti lähti potilaalta selästä, hän piristyi silmin nähden, alkaa ottamaan vastuuta omasta elämästään, toiminnastaan, puhumaan siitä asiantuntijana ja kummastihan se keventää sitä ammattilaisenkin työtä, se tulee molemmille mielekkäämmäksi ja terveysvalmentajat, joita mä oon työn ohjannut, niin ilmoittaa, kertoo siitä, että kun he on ottanut tätä mallia käyttöön, niin sellaiset potilaat, jotka on ollut heille aikaisemmin niitä vaikeita, hankalia tyyppejä, taas toi tulee tänne tänään, niin näistä potilaista tulee itse asiassa heidän kaikkein kivoimpia asiakkaita siellä.
Ja minkälaisia potilaita, asiakkaita tämä vahvuusmalli löytää? No, se löytää näitä osaavia, tietäviä, asiantuntevia, muutoshalusia, yhteistyöhalusia, kivoja tyyppejä. Ja siitä syntyy se positiivisen muutoksen kehä, joka lähtee sitten kasvamaan. Hyvä. Kiitos minun puolestani. Teille on ollut kiva olla puhumassa tänä iltapäivänä. Tämmöinen pieni pikasprintti.